Tee laajakaistastasi viihdeliittymä Maxivisionin avulla ja televisiosi saa uuden ulottuvuuden. Maxivision viihteen. Palvelu tuo mukanaan kaikki perheen suosikkikanavat, joiden hurjasta valikoimasta löytyy jokaiselle perheenjäsenelle mieluisaa viihdettä. Kokoa itse oma kanavapakettisi. Saat uusia kanavia käyttöösi jopa keskellä yötä. Ja mikä parasta, saat ne vaikka vain kuukaudeksi kerrallaan ilman sitoutumista. Aikakone-ominaisuuden avulla hyppäät TV-ohjelman alkuun, jos satuit viivähtämään saunassa pidempään kuin oli tarkoitus. Viihdemaailman rajaton tallennuskapasiteetti mahdollistaa kymmenien suosikkiohjelmiesi tallentamisen samaan aikaan ja ohjelmointi onnistuu näppärästi nettiselaimen kautta vaikka kännykälläsi. Viihdemaailman jalokivenä on ilmainen C More Play-videokirjasto, jossa katsottavanasi on satoja elokuvia ja sarjoja silloin kun itse haluat. Älä enää koskaan välitä ohjelmaoppaan alkamisajoista. Palvelu toimii kaikkialla Suomessa ja on riippumaton laajakaista operaattoristasi. Maxivision viihde on aika nostaa laajakaista liittymäsi viihdetasolle.